No niin, terve taas kaikille. Kun näette, se on Klapatalla jälleen ja nyt on semmonen homma, että maratoni jatkuu, tai niin, jatkuu. Ootte varmaan laittanut 1000 tykkäystä oman mukaan videolle. En tiedä, koska nää on tarttunut kaikki putkeen, mutta toivon mukaan ootte. Nyt tehdään semmonen homma, että laitetaan tämä auto tähän keskelle tietä, näin. Ja sitten lähdetään kyydistä pois ja lähdetään liikkeelle noin. Koska seuraava homma meillä on saada se suski meille, eli se Janin nainen pitäisi jotenkin saada meidän puolelle. Ja vissiinkin siihen hommaan tarvitaan Janin kuolema niin ensinnäkin, että se suostuu meidän mukaan lähtemään. Ja nyt sitten on mukaan Jani ja Teemo tulleet tuolta nujaan jää tuohon päälle ja ne kuolee. Koska mulla on vakio satsuma. Kyllä on aika vaikea lähteä kilpaa ajamaan Jania vastaan. Eikä tällä kyllä kettä nyt näy, että joo, nyt ollaan vähän niinku jumissa tässä näin, että tässä Jani saa hengiltä, modeja ei saa, tai niinku ei voi käyttää. Vakio satsuma. Ne spafnaa niin harvoin Jani ja Teemo nykyään, nyt tuo lähti karkuun. Lähetään perään, se tulee, ne kuolee. Minun tietäksi Teemon poika ja ikäinen se törmää siihen varmaan. No mennään kahtomaan. Se on vähän hankalaa tässä hommassa. On päästä eteenpäin. Päivitys on täydellinen, mutta vaikea on se edetä tänne, kun setäkään ei tule, vaikka kuinka yritit sakata ovea. Jani ja Teemo ei näkö joka 2 tunnin välein oikeassa ajassa. Aika vaikeeta. Mutta kyllä kaikkeni yritän. Aha, täällä on nyt törmätty johonkin. Jani on täällä, kyllä. Jani on täällä, hyvä. Mutta miten mä nyt Jani saan tapettua, se on toinen. Se on kuollut, Jani on kuollut. Kyllä, Jani on kuollut, kyllä. Se on siinä, se on pojat siinä. Nyt mennään, onko se nainen täällä? Hei! Voisitko auttaa minun, kun emme tämmöisenä voi mennä kotiin? Autan, autan, kyllä! Ne puhuu meille. Mene sinä mäkkiin sitä nyt. Elää pillata mun juttua, pois nyt siitä. Se nainen puhuu meille. Kuolleena, tai niinku et kuollu omalta tuolleen vähän tajukankaalla. Nyt saatiin nainen kyytiin, tää kohta saahan. Tule, tule. Kis. Tuletko sä siitä nytte? Okei, onko se sitten oikeesti mennyt tämä homma kusiin, kun se kuoliko se oikeesti mukaan tähän? Se puhuu, mutta niinku se on ihan tajukankaalla. Hei, suski! Elä on niin velto. Täällä on kyllä oikeesti pimpetä, kun tarvitaan valot auttoon. Ota suski hetki. Isukki rankassee kohta. Näin saadaan valot, niin minäkin näen jotta ja katsojat varsinkin. Suski on niinku se on jossain tässä maassa, mutta missä se tässä on? Nyt onko se tosi pimmeetä? No satsuma rengas vapaa, eikö se ennen renkaa alle? No pitää tuota auto vähän siirtää, mutta joo. No mun taktiikka onnistu. Se on jo pelkästään tosi hyvää uutinen, että mä niinku voi varsin tappaa tuo Janin tuolla tavalla. Siinä se on, no niin. Mutta ei sitten tiedä, saako se kuolla tuo nainen oikeesti. Onko se sitten mä homma kussu jo tähän? Tää en tiedä. Mutta joo, missä tuo nainen asuu, niin sitäkään en tiedä. Joo, tää on kyllä oikeesti niin pimeä, että mä en näe yhtään tää naista. Pitää ajaa tuohon ihan niinku onko se tässä? Eikö tuo auton tuo tuossa on suskin jalka. Ei, miksi on sammunut, eikö ei sammunut valot? Niin kun tämä nainen kuoli vissiinkin, mutta se puhuu. Onko se pukiva vai? Mutta joku sanoo, että pitää tuo Jani tappaa, sit tuo nainen tulee meidän mukaan. Nyt se on niin ihan velttona. Mistä tämä nainen asuu? Mä homma saattoi kusta, mutta ainakin toiveikas on, että mä nyt sain tämän homman hoidettua tälleen. Mm.
Minnekä sen tippuu? Joo, pitää siirtää autoa. Ottakeepa hetki taas. Tuskin vuoksi mitä tahansa nyt tehdään. Tuskin läjää auto alle. On kyllä niinku vaikee päivitys ainakin tämä, ei mulla muuta. Autokin niinku on vähän rikki, kuulostaa siltä. Niinku jumissa tässä nytte. Ei tämä oo totta. Joo. Pitääkö mun talo oikeesti oottaa aamua, sit mä pääsen tää pois. Niinku mä voin tässä ajaa mihinkään, tämä auto on ihan jumissa tässä. Onko mä käkkäri muuten päällä? Mulla on käkkäri päällä, anteeksi muuten pajat. Tuski on siinä, okei. Noin. Nyt pitää saa kyyttis, että... Minä näen jotain ja katsoja tekis jotain. Ja auto niinku... jatkaa valumistaan. Hei, elä mene suskin päälle, voi. Nyt, antaa auton kiinni. Näin. Oi suski parka sentä, mihin sä oot joutunut taas. Joo. Ui, nyt on akka kyyvissä meleikkee. Elä jää sinne jummiin. Okei. Se on tuolla, mutta se ei pysy tuossa. Siinä on tuon käsi. Okei. En paineen kohdannu näin vaikeita haasteita tässä pelissä, että... Jani pitäisi tapattaa, mutta sain mä se tapatettua onneksi. Nyt se on kyydissä. Saa viisaa kiinni. Nui, nyt meillä on suski kyydissä. Hyvä. Ja nyt ajetaan kylälle tosi varovasti. En rupea voita laittamaan kiinni, koska... käkkäri päällä. Niin... nyt saa olla vyöt irti. Tuski on vielä mukana, joo. Mutta nyt se on ihan veltto. Se puhuu meille. Niin, kuuluuko tuo asia, että se suskikin kuolee? Nimittäin törmäs ei ole varmaan kovin kovaa ollut. Koska niinku nämä amikset ajatellaan tilaa aika hittaasti, niin... jos se suski kuolee tuoli, niin se kuolee kovempakin törmäyksellä maantiellä pakosta, niin... sanoo, että vei kotiin minut. Mikä on sen koti? Enkä voi tätä apua pyytää, koska... mä otan nämä ennakkuun, niin aika vaikeeta tämä on, tämä homma. Mutta joo, mennään tuolle kylälle nyt ehtimään, jos sen kotiin löytyisi vaikka, se on se tiilitalo. Mitä se on aina ollut tyhjillä, niin se voi olla se talo. Jos se ei oo kylällä, niin sitten mä oon ihan kuseessa, mä en uskalla savettaa peliäkkää. Täällä on sunnuntaa, kauppa ei oo auki, se ei kyllä haittaa mitään. No nyt saatiin sentään tuttavuutta. Varastettiin toisen ukon nainen, ihan tuosta noin vaan lennosta. On tämä ukko aika härski kyllä. Täytyy myöntää. Joo. Millä hetki suski? Isukki hoitaa kohta. Näin. Tosi pimmeitä on. Ihan pelottaa ajat täällä. Valotkin näyttää vaan noin lähelle. Mutta selvittiin, jes. Nytten sitten. Lähetään ehtimään sitä kotiin ja puskuri on tippunut. Niinku aika jännä, jos tuosta mä levän sen kodin ja se herää tuosta yhtä äkkiä niinku jäykäks. Aika jännää olisi kyllä. Teemon poika on täällä, okei. Eli se selvisi törmäyksestä. Jani varmasti ajoi ekana. Onko se tämä piha? Veikkaan, että ei, mutta kokeillaan. Mä ois kyllä veikkaa, että tämä homma ei oikein onnistunut. Ei se kuulu olla tämmönen kuollu.
Vai kuuluuko? Mä niinku tapoin oman niinku tulevan vaimoni ennen kuin mä tutustuin siihen. Aika kova saavutus kyllä. Joo. Nyt jos avettaa peli, niin mitä käy? Tuleeko se nainen johonkin sitten elossa niinku oottamaan meidän kyytiä vai? Tosi vaikea sanoa, kun en halua spoilata mitään ainakaan liikaa. Änkkä tippu tottakai. On tämä kyllä niinku. Nyt hermoja koetellaan, mutta en suutu. Koska päivitys on niin hyvää. Noo. Niin. No jossa kiinni. Tässä mä olin varmaan itse kohta tähän. Nyt mennään tuohon kaupan eteen ja ruvetaan miettimään, että mitä mä tässä tekisin. Tähän valloon tullaan. Moro moro! Tervepä terve. Oisko sulla jotain lääkettä antaa minun tyttöystävälle, kun se sattuu vahinko? Niin. Ei varmaankaan oo. Hätäinen tulee. Tässä se on. Naikkonen. Huuli punalla. Röökiä polttaa. En tiedä joo kaljaa. Mä veikkaan, että juo. Hei Suski, tulepa nyt kyydistä pois. Tollaan perillä. Toivon mukaan sä et oo Teemolle mitään sukua. Sille on muuten tullut aikamoinen riita heti. Nyt on täällä jumissa sitten. Mä nyt sovetan pelin, tämä häviää. Tästä mä tiedän sen. Homman ja... Se on täällä auksetin tähän kiinni. Ei ole lihava nainen, mutta... Ei ole niinku mikään semmonen mallimitossakaan oleva. Eli semmonen... Aika... Normaali painone. Mä jään sinne nytte. Mitäs nyt tehdään, pojat ja tytöt? Mut saatiin ainakin se puhumaan jotain. Se saattaa niinku olla jo aika iso edistys. Tätä tarinaa ajatellen. Ainakin näin uskoisin. Ja sitäkin tullaan tappaamaan jossain kohin vielä. Senkin minä hakkan, jos vaan pystyn. Oh. Herätys! Joo, Suski on niinku... No nyt se heräsi, otin kuvaa vahingossa, ups. Otan kuvaa tästä näin, nyt. Niin nyt se liikahti jo vähän, se on jo edistystä. Mä nyt saan sen pois täältä, se virkos jo. Noin. Se saattaa jopa tulla nyt täältä pois, kyllä. Kannatti palopoikaa käyttää, miksi mun auto liikkuu? Nuhi, saatti, jes, se on siinä nyt. Hirmu jano äkkiä, mistä saan kaljaa. Täällä on hiasen jäännökset. Setä vei hiasen jätti tänne kaikki meidän tavarat tänne maahan. Joo. Voi voi voi. Tää sen paijassa lukke. Sportti. Ei, eikä tehty lukke ees. No vien tohon kaupan juureen se makkaamaan. Sitten varmaan on pakko sovettaa peli. Koska ei nyt tässä puhu mitään. Ja tuskin sen kottiinkaan niinku pääsee. Tai tuskin sitä voi kotiin vie, kun se on tämmössä kunnossa. Noi. Toinen kuva. Mä haluan nyt tästä paljon kuvia, koska meillä on nyt tässä elävä nainen. Tai siis kuollut nainen, mutta... Tämmönen nuori. Ei ole minun mummo. Kylällä on muitakin naisia. No, menepä nyt siihen. Mutta jos tämä on Teemon sukulainen, niin sitten mä kyllä en tämän paska kaivoa. Anteeksi nyt vaan kaikille. Joo, no. Pakko mennä savettamaan peliä. Toivon mukaan nyt mikään ei nollannut tässä sitten. Pahoin pelkään kyllä. Joo. Eikö vaan savee hommiin. Nyt minä toivoisin, että se akka niinku... Mä ois jossa tulla oottamassa. Ei kyllä sanottu, että vie minut kotiin tai jotain semmoista. Mutta ruppaa tätä pimmessä ehtimään ottaa naisen kotiin ja se on ihan velttona. Mitä olisit itse tuossa tilanteessa tehnyt?
Okay, mitä nyt mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Nyt etenee tarina. Nyt etenee pojat tarina. Onko se elossa tällä nytte? Voitko auttaa? Se on niinku elossa vielä. Hei. Apu on täällä. Se sätkii. No nyt okei, nyt tarina toimii. Okei, ei mitään hätää. Savettamaan pyys. Nyt vaan lähettää ehtimäisen kotiin ja palopoka menee takaisin paikalleen. Voi hitto, nyt pitäis äänkäkin hakkeen, tuo auto ei pärise. Joo. Eli suski on nyt saatu meidän puolelle. Pitäis vaan kotiin löytää, niin päästään tarinassa vielä eteenpäin sitten. Tämä on tosi hyvä uutinen minulle. Koska tuossa aikaisemmin oli jumissa tosi pitkään. Mensin turhaa, toki sen on mittaa naotettavaa, koska tuo ei niinku suostunut kuolemaan, tai Jani ei suostunut kuolemaan, ei löytänyt Jania mistä, ja oli nälkä ja kaikkea, niin, mutta nyt elämä hymyilee taas. Ja maratoni sen kun porskuttaa, ainakin näin uskallan toivoa. No. Noin, sitten mennään tuohon autolla se eteen. Tulisiko se meidän kyytiin siitä vai? Kokeillaan. Ei tule, eli nyt pitää niinku ottaa meidän kyytiin sitten. Ihan tälle veltona, se on tosi niinku ärsyttävää, mutta joo. Eikö vaan sitten kyllä kertämään ja ehtimään sopivaa kotia. Ei saankaan tulla mummolassa ja ainakaan voi asua. Oh. Siinä on pojat muuten kannika käykkee kiinni. Nui. Ja sinne se nyt on huonossa paikassa. Tuohon ei saa jäädä kyllä missään nimessä, kun mä saan pois kyydistä, kun se voi. No se jää nyt siihen sitten. No eli nainen niinku on loukkaantunut, mutta se kuitenkin hengittää, se on pääasia. Nyt mä joka talo eteen niinku pysähyttää ja ihmetellään. Mennään uudestaan, tai jos olisi tämä nytte. Ei oo tämä talo, okei. Niinku vaan seuraava, se tuokas talo ei voi olla tuo kylän talo. Niinku tiedätte. Ei siellä voi asua missään nimessä. Entäs tämä talo? Heitän tohon ihan pihaa, jos se rikkeröityy siitä se skene. Ei oo tämä talo. Hetkinen, mihinköhän se on tämä nainen matkalla? Auto pörisee uhkaavasti. Meillä loppuu aika varmaan satsumaan kannalta pian. No, jos et ei kohta löydy, niin sitten pitää lopettaa täältä erää tähän ja sitten ehtiä niinku vähän ottaa vihjeitä jostain. Me ei oo tämä. Eikä se on varmaan tuokaan. No voihan tuohon pihan kyllä jäädä. Tää niinku käyvät tuossa pihassa, se olisi tuo talo. Tämä. Ei. Aika jännä kyllä. Sannouksen mukaan jotta tää nyt pysähyttään tähän. Vaikkaa vaan mulla niinku peli on pukannut sitten. Mä yleensä pelkään sitä tilannetta, jos mulla no on turhaa tarvotella mitään. Pääsee, että nainen on meillä eikä Janilla. Kuitenkin kohta Jani tulee tänne sen akkaan kyyvissä joku toinen samanlainen klooni. Täällä on vielä yksi talo. Se voi olla tämä myös. No jätetäänpä tänne, tulee ukko kävelee edelleen. Ei oo tämä äkkää, okei, se kylällä ei asu tämä nainen. Onko se tämä talo? Se voi olla mut tässä. Jaha. Mennään tähän tielle, jos se triggeröityy siitä. Ei oo tämä äkkää, minnekä sä oot muuttanut? Asuit ennen tässä niin kiltti, sä olit niin pikkunen, olit niin nätin näköinen.
Oli siis itekin pieni silloin. Elikkä et epäilkö mitään. Semmosta, joo. Nyt ei tuskin kotia löydy. Jostain syystä. Nyt ruvetaan lopettamaan tämän jakso tähän. Ei ollut kovin pitkä, mutta tästä on hyvä jatkaa. Mä teen semmosen homman, että yritän jonkun niinku vihjeen löytää, että voiko sitä viia edes tuossa kunnossa minnekään, vaikka pukannu. Ja ottaa vinkkiä vähän, että missä tuo voisi asua, niin päästäis eteenpäin. Ei tarvi niinku tällä kierrellä minun monta päivää yksinäni, mutta joo. Kiitos kaikille, nähdään ensi kerran. 5/5 päivitys, tykätkee videosta. Se on morjens. Ai että kun on hyvä. Oh no!